kirveen kanssa. Musta kilpi. Tunnistatte siitä. Ja tosiaan lisätietoa lajista, pieniä snappettejä saatte käyttämällä meidän bottikomentoja. Huutomerkki Puhurt ja taitaa olla myös huutomerkki Orno 1. Eli voitte sieltä kokeilla, mitä se botti teille kertoo. Lajiin ei kuulu trash talkia, vaikka huutelusta ei mitään punaisia kortteja annetakaan, niin kyllä ottelijoiden välillä on hyvä henki. Listissä matsataan ja listin ulkopuolella ollaan hyvää pataa keskenään. Joukkueista kootaan myös Suomelle oma maajoukkue ja kisataan ihan ulkomailla asti. Kyllä tämä herrasmieslaji on, että ei rähistä listi ulkopuolella. Noissa panssareissa se huutelu ei myöskään ole hirveän kannattavaa, sillä hapenottokyky on riippuen kypärämallista vähän heikompaa. Eli tuollaiset Wolfrit-kypärät, joissa menee toi raita tuossa keskellä, HMC-harrastajalla on just sellainen tuossa päällä, niin niistä saa vähän paremmin henkeä, mutta sieltä ei hirveästi huudella ja sinne ei myöskään kuulu hirveän hyvin. Ja usein pelaajilla on myös hammassuojat, joten se puhuminen on myös vähän haastavaa. Ja reunalisteistä saa ottaa tukea. Sitä ei ole kielletty. Ennen aikaisemmat listit on ollut kapeampia ja nämä uudet baaritiskilistit on nyt leveämpiä sen takia, että ennen taistelijat sai otettua kainaloon sen listin ja pidetty vähän niin kuin roikuttua siinä. Niin nyt on baaritiskin ideana on estää semmoinen täydellinen roikkuminen. Mutta tukea saa ottaa. Ja listi on myös hyvä paikka ottaa vähän lepoa. Ja sieltä hyvä kampin yritys MCS Satakunnalta. Orno pitää tiukasti kiinni HMC, ei kun tavasti Armikärin ottelija tuolla nurkassa. Orno tosiaan nurkassa ja sitten keskellä on Timo ja Joonas taitaa olla siellä kyllä. Ja taistelija työnnetty sieltä sitten listin